Ensimmäiset suomalaiset postimerkit, 5 ja 10 kopeekan arvoiset soikiomerkit, ilmestyivät 1.3.1856. Suomalaisen postimerkin 150-vuotisjuhlinta on jo alkanut. Markku Penttinen, miten tätä juhlavuotta 2006 on alettu juhlia? No, juhlavuosi sisältää monenlaista yksityiskohtaa ja muun muassa tapahtumia, totta kai julkaisuja, näyttelyitä, erilaisia aktiviteetteja postimerkkien ympärillä. Ja itse asiassa nyt juuri täällä postimerkkimessuilla juhlinta alkoi, eli juhlavuosi sai ensimmäisen julkaisunsa tämän arvokkaan ja juhlaisan Fabergé-postimerkkijulkaisun, jossa myös ensimmäistä kertaa Suomen Postin postimerkkien historiassa on käytetty aitoa kultaa ja hopeaa. Jos tämän suorastaan luksuspainoksen haluaa vielä hankkia, kuinka toimia? Toimivin tapa on mennä postin kotisivuille ja sieltä postimerkkikauppaan ostoksille tai lähettää sieltä sähköpostia meidän tilaajapalveluun, niin varmasti löytyy vielä näitä arkkeja jonkin aikaa, mutta en voi kovin pitkään luvata. Näin juhlavasti on startattu. Miten juhlavuoden vietto jatkuu? No tästä mennään tietysti ensi vuoteen, joka on täynnä postimerkkijulkaisuja. Maaliskuussa 1. päivä on postimerkkien virallinen syntymäpäivä. Toukokuussa me juhlimme Suomi-Ruotsi-yhteisjulkaisua, joka tarkoittaa, että molemmissa maissa julkaistaan sama aihe, joka on Suomenlinna. Ja sitten tämä juhlinta päättyy ensi vuonna suuriin postimerkkimessuihin ja pohjoismaiseen Nordia 2006 postimerkkinäyttely. Meillä on eduskunnalle juhlapostimerkki. Snellmanin syntymästä tulee 200 vuotta. Taksiliikenne täyttää vuosia. Ja näin poispäin. Eli siellä on postimerkin 150-vuotisjuhlaan sopivia juhlia meidän lisäksi. Me juhlimme yhdessä niitä postimerkkejä. Maailmalla on arvioitu, että erilaisia postimerkkejä on painettu kaiken kaikkiaan 500 000 kappaletta. Kuka keksi laittaa postilähetyksiin ensimmäisen postimerkin? Kyllä tämä keksintö alun perin tuli Iso-Britanniasta, joka otti ensimmäisenä maana maailmassa postimerkin käyttöön vuonna 1840. Et ennen sitähän oli mahdollista niin, että lähettäjä maksoi postimaksun tai vastaanottaja. Ja kun joissain tapauksissa vastaanottaja kieltäytyi maksamasta postimaksua, niin posti oli tehnyt turhaa työtä ja vielä omalla kustannuksellaan. Tässä oli yksi syy tämän postimerkin käyttöönottoon. Suomessa postimerkkejä alettiin painaa 1856. Millaisella tekniikalla silloin toimittiin? Itse asiassa ihan ensimmäisiä merkkejä ei painettu, vaan ne leimattiin. Tämä oli niin juhlallinen operaatio, että senaatin kirjapainon vahtimestari apulaisineen leimasi paperiarkille vanhalla leimasimella merkkejä, joita sitten saksella tai veitsellä irrotettiin tästä arkista ja liimotettiin. Ja kun sitten vielä painoväri sekoitettiin käsin, niin se tarkoitti sitten, että painojälki ei aina ollut samanlaista. Ovatko suomalaiset vanhat merkit tai kokonaiset kuoret, postilähetykset arvostettuja maailmalla? Kyllä ne on arvostettuja maailmalla ja tietysti myöskin Suomessa. Eli meillähän kaiken kaikkiaan näitä ensimmäisiä merkkejä, niitä ei tehty kovin paljon ja niitä on tietysti sitten säilynyt vielä vähemmän. On arvioitu, että ensimmäisiä postimerkkejä on säilynyt muutamia tuhansia kappaleita sekä irrallisena postimerkkeinä että sitten kulkeneilla kirjekuorilla. Kuinka postimuseo huomioi tätä suomalaisen postimerkin 150-vuotisjuhlaa? No postimuseossa tietysti normaalistikin on esillä kaikki suomalaiset postimerkit, mutta nythän meillä on juhlavuoden kunniaksi koko vuoden teemanäyttelyt pyhitetty postimerkeille. Vuosi alkaa näyttelyllä nimellä Filatelian aarteet, johon olemme kutsuneet mukaan suomalaisia filatelisteja niin, että kukin saa tuoda tullessaan yhden kohteen. Mä uskon, että näyttelystä tulee varsin mielenkiintoinen ja se, mitä nyt sisällöstä tässä vaiheessa tiedän, niin myöskin vakuutusarvoltaan aika arvokas todellinen aarenäyttely. Varsinainen postimerkin juhlanäyttely avataan sitten maaliskuussa, jolloin tulee 150 vuotta kuluneeksi siitä, kun ensimmäiset merkit otettiin käyttöön. Syksyllä juhlitaan vielä omakuvapostimerkkiä tiettävästi maailman ensimmäisessä omakuvapostimerkkinäyttelyssä. Ja sitten näyttelyvuosi päättyy joulupostimerkkien esittelyyn. Juhlavuoden kunniaksi on tehty erityinen tunnus, jota käytetään näissä julkaisuissa.
on leimoja, merkkejä, kortteja, mitä muuta? Mulla on ollut ilo olla mukana tekemässä kirjaa nimeltään 150 tarinaa. Tähän kirjaan on koottu jokaiselta postimerkin vuodelta yksi kirjelähetys, kirjekortti, pakettikortti tai joku muu. Ja tämän lähetyksen kautta on tarkoitus kertoa pieniä ja suuria asioita Suomen historiasta ja miksei vähän laajemmin maailmankin asioista. Tämä on ollut